that. Thank you for singling me out. For saving my life. No, I didn't save your life. Thanks. Of course. Binge. Hi. This is Joe. Forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am... Daniel. Harjala IV kuuluuko nämä vitun äänet paskamikistä läpi kohtee. Mitä lakaa, ei mikään lakaa. Kuuluuko puhe?
niin nyt kun saat sen luuristoimimaan, voitko jo kertoa, kuuletko puhettani? Joo, hyvä, että kuuluu. Onko ne liian pienellä? Pitääkö peliäänet olla kovemmalla, pienemmällä? Ja mitkä tässä paskassa pitää kävellä? Hyvä balanssi. Joo, mun kakkosnäyttö on vähän paskasti sijoiteltu, joten chatti on siellä. Niin, pitää katsoa vähän sinne sivuun. Täällä on tää vaaleanpunaista paskaa joka paikassa. Mulla on kaiuhtimet niin hiljalle, että mä en kuule näitä pelottavia ääniä, ei saisi nukuttua viikko. Miksi mä kuljen umpikujaa täällä? Sätin mustaväriseksi, saa sen sieltä jostakin nappulasta Twitchin mustaksi. Puhelimes paska näyttö, kun vähän kallistaa, niin kaikki on harmaata. Joo, no se on hyvä. Pitäis iPadi liimata tuohon näytön päälle, niin sais sätin siihen. Kai sä oot ladannut sen Twitchin apin ehkä jollain nettiselaimella käytetty. Ei tässä on tää paskapuhle, jota mä näen läpi. Kivoja tintereitä löytyy täällä.
avion lukossa. Laatoitain 32 pitkistä. Tän koko mökin 10 kertaa, niin ei täällä ole mitään avaimia. Tinderit tänne käytävään. Hey, this is the last day of the world.
eikä napulan termeen filletti toi litkan piturnetty kestin määrä. Eikä tää on kiva, niin ei pelata niin paljon. Pitäisikö noita morsoja jalanjälkeä seurata? Tästä varmaan kävellä johonkin triggeröiden jotain. Hyytä öljy voi loppua. Siis on katsottu kaikki paikat, ei jätä. Voisi vaan lähteä näytönkirkkauden täysille, niin ei tarvitse tätä öljyä käyttää. Voisiko vaan avata ton ikkunan ja hypätä pihalle tästä linnasta? Miksi mut pakotetaan pelaamaan tätä peliä? Ei, mitä vittua tää tapahtuu? No niin, tuo oven takana morso. Mä menen tuonne kaappiin. No niin, striimi jatkuu kaapista. Lol, puhu tuli päin. Frank was of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid. God will. Sehän pakotit mut pelaamaan, sanot, että äijä pelaa nyt Amnesiaa tai ei heru YouTube-massia enää. Heee, what is that place? Täällä on joku mörkö käynyt. Eikö se oo se, millä on morsoja aika paljon? Hyvin etenee, kun katot kaikki paikat oikeesti. Niin, mutta kiva juosta läpi. Hyy, mulla on jotain mun elikuvia tästä, mitä täältä löytyy. Trikkeröidään peli ja mennään tästä. Pelkätään sitten. Miksi näitä vanhoja pelejä pitää pelata, kun olisi uusiakin? Ihan varma, että täällä hyppää morsa. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Laita no clip. Ei me koodata. Sitten kyllä loppuu striimi saman tien, jos hyppää morsaruuruun. Eikö se olekin hyvä tää valaistus?
valoa, niin ei morsoja. Saavutuksia mä katson yhtäkkiä. Saavutuksia 1/18, niin mä oon sulle niistä tänään puhunut, mä oon muista. Noin, nyt on kaikki keittokirjat napattu. Saanut ne saavutukset, niin sitten ne hyppääkin jälkeen, kun kaikki sama kellon aika. Tämä ei täällä olla vaan niin viisas peli. Thank you.
link that is what? Heavy light taas. Jos joku moodiks mä eikä, niin paitsi se pitää tuon. Tuosta vois mun repiä kalteri tai oikein hypätä pois tältä linnasta. Ei tarvitsis kattella morsan aamua. Kiva piano täällä. Voisin vähän sitä soittaa. Niin, mä osaan soittaa pianoa. Mikä kääre täällä on? Mikä lisää? Miksi kuvaruutu meni tollaiseksi? Täällä on korko lähellä. Täällä on vaan räjähtää niinku edes. Seven today. The I was. Karjala Google kääntäjä Tinder. Onko se Wordi? Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about wars. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. Mihinkä seinään? Miksi tää seipas? Tuossa on kivi. Mistähän seinästä elettiä puhutaan? Olisiko tuli pikkille? Ei taida olla. Aina! Mistä nyt ollaan muista? Ei voi muistaa. Ei tuota edes voinut tietää mistä äijä on. You have to be swift. When you activate the first one, you hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, then. Siis tää repeilee tää kuva Predatorilla, mutta ei Solidin näytös. Miksi? It won't open its luggage. Toi niinku hohtaa, pitäisi vissiin rippua. Mä rikon ton muukin kiviksi. Tulevi siinä on joo komea kirja, mitä se lukee, Raamattu. Ei tää edennyt tää peli, kun tää kävi, tää oli vaan tää turha paikka. Ihan simplei kuslei, kun mietit, etkä mä juoksen. Joo, siis ei mitään jaksa, mutta on liian vähän hölkyä. Siis... miten tämä toimii? Jaa, niin viittyy tunkea tuon vaan. 90-luku meininki.
penukka. Se lumikenttä alkaa tuolta. Täällä on pyöritty jo. Ei voi pelata mitään puzzle-pelejä, kun täällä on niitä morfeja. Piti kirjoja vetää. Saisko viiveettömän striimin? Vai mennään tutkii niitä kirjoja? Tää olikin tollaisia eri värisiä. Se vaikuttaa ennen kuin nää kaikki kirjat on vetänyt. Oho. Taisi olla kaikki. Miks ne menee takaisin? Perin noin kirjat. Kaksos klikataan lisää sitten. Äskenpäs meillä ei pitäisi olevan mitään. Tuolta pitää katsoa, kun on kohtakin Kingdom of Prussia. Joo, Venäjä oli ennen Prussia, niin 80-luvulla joskus. Okei, noi kirjat klikkeröity, niitä ei voi enää vetää. Lol, älä pois mene, mutta ei täällä kämpässä ole mitään. Tuosta tultiin tänne. Ei tässä mitään ovia ollut äsken. Korsukaappi. Mikä löytyy vielä? Avain. Korsukaappi. Siis kaikki striimaajat veti tätä tälleen. Sillä on tää uusi. Eikä tiennyt morsujen paikkoja. Tyylikellarista oli tietoisia. Joo, se ei oo mitään mustettynä. Joo, tää paikka on nyt tutkittu. Saimme viinikellarin avaimen. Mä vissiin tulin tuota. Mistä mä tulin tänne? Siinä on vähän kiviä edessä. Vielä taulut. Siinä on jotain hevosia ja siellä on joku luostari väki. Joo, Jeesuksen ne siinä kumartaa. Ei ole niin tereitä tuonne.
on se mulla lappo. Ei sitä voi olla nainen. Meni. En uskalla pelata. Sydän pysähtyy. Arjalla näitkö sen? Hyvin pelottava. Mä vaan tän kiinni ja olin. Vittu! Pääsi katsoa. Sydämen syke 100 miljoonaa. Peli vetää tollasen blurriksi ja niinku olis morso lähellä, mutta ei kai niitä enää tästä. Ei kai niitä nyt enempää ole. Hyvä toi paniikkimusääni kai nyt. Pihalla on joulu, koska siellä on lunta. Siellä on Tinderi. Tää äijä näki niinku ekaa kertaa elämässä se morso, mutta ei täällä meinannut pidetään. Tässä niinku nää kaikki seinät ja kaikki elää. Ja niin kuin avasee kolmas vai miksi? Miksi kaikki menee noin? Toi on edelleen lukossa. Tai se on kiinni, sen voi saada auki. Mistä äsken? Tässäkin kämpäs vetää tolleen. Niin jo, tässä oli tää hauska. Mm.
horsoklaatikko. No pimeessä alkaa pääse, joten alkaa kuulua rapinaa ja näkökentän pistää. Ihan siitä kun se vaan oli, mä luulin että on lähellä tai morsoja. Kuitenkaan mitään niin paljon pelkää morsoja. Mut ei täällä oo pimeä. Ei kai tuo mitään. Tai kai täällä pimeä on, jos olis perus tuota valaistus, mutta mä sen nostin yhdestä johonkin 1.25. Ei tarvitse tindereitä käyttää niin paljon. Morson jälkeen on nyt jää ihin jälkeen, en näe mitä pitää tehdä. Paitsi löydän koko aika uusia paikkoja. Ehkä ei ole mitään järkeä, että kuinka nämä ovet auki. Käy tuolla ja tuu takaisin, niin on jo nauhilla. Otetaan takkaa tuulta, niin ei pelota niin paljon. Siellä on morson. Ja what the fuck is happening? Okay. 17th of May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Ei noin mitään Tinderboxia ollut 2010. Nimi vaihdettu oli selvästi. Tuolta mä tulin. Ei kuulu mitään syttyä. Okei, toi on seuraava ovi, joku mä haluan auki. Noi on katsottu monolaatikot. Täällä ei ole muuta. Tää käy täydellä viisi. Niin, tähän valoa tänne.
oikein saa kiviä pois. Ja siis toisen teille tuolla menee pikseleissä näkee, että tonne pääsee. Parrella rolli, desret, kun ei saa sanoa sitä tuo parrella rolli. Mikähän tässä on idea? Niin tuolla on toi yläkerta, ei siihen nyt pääsi. Toi näyttää niinku tuolla olisi joku huone takana. No ei siellä mitään. Vitusti laatikkoja vai? Kyllä ne kivet liikkuu. Ben Holding. Vedettyä tolleen niidelle. Millä mä ton ison kiven siirren? En tiedä mitä tein. Vasen hiiripohja ja sitten oikea hiiripohja. Toivottavasti tästä saa jotain saavutuksia, jotta paska menee läpi, vaikka ei olekaan hardcore. Vähän voimakkaampi äijä. Mikähän kämppä täällä on? GTA. Joku heitti oven. Täällä ei oo morsopiiloja. Mä vähän tuon kyyhkylän valon. Kuka se laittoi kiinni? Osi oven päälle vähän sinne. Morsokohtaus. Joku rymistuu oven takana. Joku vähän kiviä viskoo yläkerrasta. Tällainen pikatsekkaus kaikesta, koska ei uskalla olla täällä. Oh fuck, vitun morso, mitä mä teen? Mene pois, ostaan muualle.
sulkeutuu tuosta. Koiras on tulossa. Hyy vittu, se on täällä, kun tää on kaikkia vitun sokkeloita. Kaikkea vitun litkuja. Tää tinkeriä sieltä. Täällä on vedetty joku kunnon rituaali. Lasipönttöön tai jotain. Ja minä muistan ja tiedä. Ei voi tietää. Onks tää kämpäs vielä jotakin? Tämä huone on kliirattu. Tämä vetää täällä tällaisen pienen reitin. Morsokaappi. Toi on toi sama paskakämppä. Täällä ei ole enää mitään. Tää on niin vitun sokkelu. Mä menen takaisin yläkertaan. Täällä on joku hassu ohi. Mä en katso, että toi säästö. Mitä tää vasemmalla? Ottaa noihin vaikka hyppää kuinka. Sekoitat vaan litkut keskenään tai jotain. Missä on lasipönttö, en muistaa. Siis, jaa, tonneko pönttöön?
No, mutta saa sinne. Tarvit jonkun vitun koneen, millä ne tungettiin sinne. Tai kämppä, jossain joku laboratorio.
pelissä kaareta. Mitä ne on? Se on tuolla. Tätä tyhmempää paikkaa sitä saa. Laboratorio. Täällä se kone oli. Mennä sitten tuota tyhjä purkki tuohon pöydän päähän. No objektu justitem on. No different chemicals. Liittyy tänne koneeseen. Eikö tämä ole se lasipönttö? Ei tämä ole se tyhjä pönttö, mihinkä ne menee. Sitten tää kone kiinni ja vedetään uusiksi päälle, niin sieltä tulee liikkupurkki. Mä vaan rakennan näitä tynnyreistä itselleni jonkun jutun. Okei, ei tätä peliä vissiin voi läpäistä aivan niin. Ei pääse sinne punaiseen paskaan, koska tapahtuu jotain hassua ja en pääse sinne ovelle.
on mennyt muka niin läpi, että sä kasaat itse ne portaat. Ei kuulosta amnesialta. Kokeillaan nyt. Ei tää paska tee kipeää, koska mulla toi myrkkö näkyy. Why is it so dark? Pay attention, Dandelion. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. On niin uusi, että onko ne lisännyt siihen enää kivaa. Thank you.
pöytässä me eikä yhden paikan missä. Smith. Tää ohjattavuus on juuri tällä hetkellä. Laki 5 sekuntia. Joku morso hyökkää kimppuun ihan justasin. Veivi toimii. Piti kaikaa sitä 230. Hyvä, kun mä luen nää viestit puoli minuuttia myöhemmin. Tässä on oikeesti saa hyvin työtä pöydille.
hakemaan sitä. Taita tuli pakko vähän syöttää sitä morsua. Kuolema pari tuntia. Tänään liittää pitäis tehdä. Heitetään tuonne vesimorsolle ruokaan. Thank you.
hommelin. Työdä ja mene sit vastaan. Joo joo, mutta kun täällä on lukasta oli ja täällä ei ole siinä samassa. Katsojina tällä hetkellä Commander Rootsi Electric Allonporti Pia. Ei tänne saa tulla ketään katsomaan. Menkää pois ihmiset. Haluan pelata yksin pelejä niin. Ei saa katsoa. Ruunot, vastaan. Ei, kauan on katto. Siellä on jotain katsojia täällä. Se paska pohja katsomaan. Tehdon haluaa googlettaa, että Archive Tunnels Opening Tutorial.
muistaaks mitä sun piti tehdä vai jäädykseen? En tiedä yhtään mitä pitää tehdä, että selvii kaikki info. Siis päättikö siihen jonkun avaimen? Miksi tuolla roikkuu sika? Mä kuolen, niin katoa kun öljy tuossa pöntys. Siinä lukee, että se on joku turkisauti. Siis mä luulin, että se on joku, kun saat HP sit täyteen tällä neulalla. Mitä osaa henkilöä? Mä se vesimuodossa nyt jo. Mä nyt heitän sinne vähän tästä ruokaa. Kerro huomaattuminen mun hävistä tapahtuu raihtovallatossa. Oletko mitään? Ei mun aivot sanonut, että sen ove voi avata tuolla. Tero katsoi, noi puhuu niinku henkilökohtaisia asioita tonne chattiin, eikä ne tajua, että ne chatit jää kuitenkin talteen sit, eikä katoa mihinkään. Inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Plot 5, tähän mennessä kaikki voisivat koulun pakinaan. Siis se vesimoira, se oli ihan oikea. Täällä oli johonkin joku koiran päivä ehkä kimppu. Joo, tuossa on se vitu koira. Tuossa on sen pää. Sitä on vähän leikkelty. Sitten screenshotti. Lintukin on avattu. Ja me tässä on koiran pää. Let's see what you have to offer. Hyvä sana. Hyvä ääni. Miten koidaan? What a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there. Se yksi morsohan tuli mua päin ja se katosi sillä. Tää ei ole vähän psyko, niin tulee hallusinaatioita. Human anatomia. Onkohan tää ihmisen pisten paloksi? Window panels are held so that head on to the wooden frames. Oliko tuolla nyt joku merkitys? Mietitään sitä. Lasin rikottua. Sieltä löytyy Tinderi. Mä en muista tällaista kohtaa ollenkaan. Set according to the following chart, Trinity Steam set functions for pace amplitude complete Steam. Tero, sä muistat noin ulkoa, en mä tee muistiinpanoja. Thank you.
Olikohan tää huoneessa mitään muuta, ei kai. Tuntuu joltain ekstra. Niin no ton mä kattoin jo. Ja tuo kuva saa. Sieltä sai noi ohjeet nytte. Menee vitolliseksi pusleksi. En minä muista vittuakaan tästä. Täällä ei vissiin oo mitään. Pois vaan. Siinä on Biblia. Nyt on oikea raamattu. Mä oon koko ajan saanut käsikirjoja raamatuksi. Anteeksi kun heitin sinut maahan raamattuna. Nostetaan sitä takaisin pöydälle. Sytytään vielä kynttilä vissiin. Siinä oli joku Jeesus ristikin. Videopalvelu juttu oli taas, missä pyörittiin aina sen takia, missä se joku silloin tissee ja vilautteli päivissä. Sä luulet, että jos valot on huoneesta kiinni, että erottaa yhtään mitään muuta. Mä näin suolta kyllä, toi ohi olisi moi striimi. Suljemme kameran 5 sekunniksi täältä tuota, kuinkahan tää saisi kiinni. Noin, kamera on kytketty pois. Joku juoksentelee tuolla. Älkää karatko striimistä. En kuule, mitä Emilia puhuu, kun peliäänet niin kovalla. Ei peliäänet ole kovalla, kun ton yhden musiikit siellä on taustalla. Nyt se tuli takaisin. Kamera back. Peli back. Turha syyttää peliääniä. Okei, nyt meni pasmat sekaisin sitten. Fedorista. Erikoisia ääniä.
2nd of July. The French. Third of July. Mate, like this account. Forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shade will hurt much less than dying, I assure you. Yeah.
tuo oven takana. The drill yet need to find all the parts. Let's see then exactly.
Karjala nyt sanoo, ettei juuri olisi valmis, mutta... Ja tuossa lukee... It is filled with one of the two. Voi vittu, eli siinä on vasta yhtä. Penu on tutkittu läpi kotaasi. Yläkertaan oli täällä muu.
Power Pace Amplitude Road. Mulla on yksi tällä hetkellä. Nyt loppuu nöyliä laitetaan niiden kappaletta. Why are you doing this? Get away from me! Tulee!
seuraavat 5 tuntia. Tänä ikinä seivän tekstit jees. Hei hei ihmiset! Et sä voi lopettaa, me keskustellaan siellä. Hei hei ihmiset. Viivers 3. Kaikki taitaa olla tuttuja. No vittu, ne morso kävi kimppuun ja ei sitten kukaan sitä peliä kattonut. Siellä on 2 katsojaa, jotka juttelevat keskenänsä. Mut Pia oikeesti myös kattoo sun striimiä. Toi yks tuolta sohvalta väittää, että Pia siellä kattoo tätä striimiä. Mä veikkaan, että siellä on vaan chatti päällä. Pia kattoo oikeesti striimiä. Se on pelannut itekin tätä peliä. Hyi vittu, mun kuolee vähän. Kyllä sä sanoit, että se voi tulla pelaamaan. Okei, pelaaja vaihtuu kohta. Naapuri tulee pelaamaan. Karjala, kai tää kelpaa sulle, että naapuri tulee pelaamaan. Ei mitään XD-tä, ku tuu pimputtaan ovikelloa ja istuun tähän.
Hetken mietin, että vois oikeesti, mutta on jo mukavasti peiton alle. Pelaa sä muuten. No niin, mennään ihmiset nukkumaan, jääkiekko alkaa minuutin päästä Yleltä.